Mä pistetään NYT nyt syntymään. Sattui hän tähän maahan pohjoiseen ja kylmään. Jossa jo esi-isä jouksissa totta kai hakkasivat vaimot lapset, jos ne kiinni sai. Perinteisen miehen kohtalon halus päättää poika tuo. En koskaan nosta kirvestä, enkä koskaan viinaa juo. Muuten juon talon, lumihanki kutsuu perhettä talvisin. Vaan ei tahdo tehdä koskaan lailla iisin, mut kun työn välityksestä työtä ei saa, hälle kohtalon koura juota väkijuomaa. Niin Turmiolan Tommi taas herää henkiin, ja herrojen elkeet tarttuvat renkkiin kohti laukkaa viinakauppaa. Search and destroy. Destroy the objective. Ei vittu, vois alkaa. You're all that's left. Häh? Miehen epätoivoon ajaa, kun halla viljaa korjaa. Keskeltä kylmän mullan viljaa, kylmä silmä tuijottaa. Kun kirves kohoaa keltakumpujen mullastamaan, isät ylpeinä katsovat oikeaan. Myös viina, kirves ja perhe. Lumi hankkii poliisia, viimeinen erhe. Tämä tuhansien murheellisten laulujen maa. Tuhansin järviin juosta saa. Katajainen kansa, joka itse säälin määrää. Ei mittaa järki eikä kärkimäärä, jotka lauluissa hukkuva elämän valttikortin. Ja kiinni pysyvät taivaan portit, ei nari epätoivosta. Ne kertovat. Mitä nauraksä, ha? Saatana. Jani! Joo, ei tarvi mirski taputtaa. Vittu lääkäri! Vittasi! Villi! Villi! Oho, oho, aha, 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 oho, oho, aha, aha, salaisuudet, aha, aha, oho, oho, aha, aha, salaisuudet, aha, aha, oho, oho, aha, aha, salaisuudet, päälle päin mä näytän aivan samat.